kaapuisen ajometrin. Mies avaa Opelin konepellin. Siellä seisoi harmaa Opeli. On lokaku ja sateinen keli. Akku hapon käry silmää kirvelee. Jossain leimahtaa Opel tyskäisee. Kaiva kännykkä ja soita päksi. Työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Kulkijat katsovat kummissaan, opetuski ei niitä huomaakaan. Hän virta avainta niksauttaa, mutta Opeliahan ei käyntiin saa. Pikkikarpaloita näkyy otsallaan, kuka käski mennä Opelin ostamaan. Kaiva kännykkä ja soita taksi, työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Mies tarttuu kohmeisin sormikulpan johtoihin. Vasta viime viikolla hän osti uuden moottorin. Auton liikkeessä kehuivat tosissaan, mutta Opel on perseeltä konsanaan. Mutta, mitä tähän sanoo Opel-kuljettaja itse? Akon kaasuja tulee sieraimiin, öljyt valuvat maantie viemäriin. Osia vielä osien jälkeenkin, merkkiliikkeessä siihen laitatin. Kuka sanoi, että osta Opel jo, olen typerä ja arvaa surenko. Kaiva kännykkä ja soita taksi, työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Mies tarttuu kahdeisin sormikulpan johtoihin. Vasta viime viikolla hän osti uuden moottorin. Auton liikkeessä kehuivat tosissaan, mutta Opel on perseestä konsanaan.